Moi. Mä oon Jiri Mäntysalo, kommunistinuorten puheenjohtaja. Mä bongasin täällä Malmin puoluetoimistolla tällaisen kirjasen. Kirjan on varmaan kaikista kuvaavin termi tälle opukselle. Suomen kommunistisen puolueen esitys demokraattisten voimien yhteistyöohjelmaksi. Tämä on hyväksytty SKP:n edustajakokouksessa ja vielä 17. edustajakokouksessa. Ja vuosihan oli silloin 75. Tässä asiakirjassa kannettiin huolta ihmisten riittämättömistä tuloista, asuntopulasta, hintojen ja verojen noususta, työttömyydestä, sosiaaliturvan puutteista, työolojen heikkenemisestä ja riittämättömistä koulutusmahdollisuuksista. Aika paljon samoja asioita, niistä voidaan kantaa huolta myös tänä päivänä. Tässä demokraattisten voimien yhteistyöohjelmassa myös todettiin, että huonon maatalouspolitiikan seurauksena maaseutu autioituu ja alueellinen epätasa-arvo kärjistyy. Mä haluaisin muutaman kohdan vielä täältä lukea, mitä on vuonna 75, tai miten on vuonna 75 otettu kantaa SKP:ssä. Esimerkiksi SKP esittää pienyrittäjän aseman parantamiseksi tarvitaan nopeita toimenpiteitä. Pitkällä tähtäimellä pienyritysten asema voidaan turvata yhteistoiminnalla laajennettavan valtion yrityssektorin kanssa osana suunnitelmallista talouspolitiikkaa. Välittöminä toimenpiteenä tarvitaan muun muassa sitä, että pienyritysten sosiaaliturvan maksuja alennetaan huomattavasti, pienemmät yritykset vapautetaan kokonaan liikevaihtoverosta ja pienyritysten syrjintä valtion lainoituksessa ja rahoituksessa lopetetaan. Pienyrittäjien asiaa on ajettu myöskin silloin. Lisäksi täällä on joukkoliikenteestä otettu äärimmäisen hyvin kantaa. Liikenteen kehittämisen tavoitteeksi on asettava riittävien liikennepalvelujen saattaminen kaikkien ulottuville, jalankulun ja pyöräilyn turvaaminen sekä liikenneonnettomuuksia ja liikenteen ympäristöhaittojen vähentäminen. Valtion osuutta linja-autoliikenteen hoidossa on lisättävä ja paikallisliikennettä hoidettava valtion rautateiden kautta. Valtion tuella pidettävä kunnallisen liikenteen liikennemaksut alhaisina, jne. Tässä asiakirjassa on myös mainittu se, että on toteutettava täystyöllisyys ja tuotantovälineiden täyskäyttöisyys. On tehostettava kotimaisten raaka-aineiden hyväksikäyttöä ja lopetettava kansantaloudellinen tuhlaus. Luonnonvarojen järkevän käytön edistämiseksi on etenkin teollisuuden jätteiden hyväksikäyttöä tehostettava. Me ollaan yhteiskunnassa nyt vuosikymmeniä, tai sanotaan nyt ehkä nämä niin kuin viimeiset pari vuosikymmentä enemmän puhuttu juurikin niin kuin jätteiden hyödyntämisestä. Ja jotenkin annetaan ymmärtää, että tämä kaikki niin kuin olisi nyt vasta niin kuin tulossa tulevaisuudessa. Jätteiden hyödyntämisen niin uudet mahdollisuudet, mutta 17. edustajakokouksessa on SKP jo ollut tätä mieltä, että toimenpiteitä tarvitaan jätteiden hyödyntämiseen. Lisäksi vielä yksi kohta täältä. Valtion yritystoimintaa demokratisoitavaa laajennettava. Täällä vaaditaan sellaista. Ja valtion yhtiöiden tulee olla edelläkävijöitä talouden demokraattisessa kehittämisessä. Tämä edellyttää, että ne välittömästi irrotetaan työnantajan keskusliitosta ja muista suurpääoman taloudellisista huippujärjestöistä. Niiden riippuvuus yksityistä liikepankeista lopetetaan ja pankkiasiat siirretään perustettavalle valtiolliselle liikepankille. Valtion yhtiötä varten laaditaan erillislaki, jolla toimeenpannaan niiden demokraattinen ohjaus ja valvonta. Jees. Suunnitelmaisuuden puitteissa kullakin yrityksellä tulee olla riittävästi liikkumavaraa ja itsenäistä päätösvaltaa. Yrityskohtaisessa päätöksenteossa turvataan yrityksen työläisille ja toimihenkilöille ratkaiseva vaikutusvalta.
kovaa ja terävää tekstiä luokkatietoisella otteella. Tämä on mun mielestä se yleinen linja, mikä tästä ohjelmasta käy läpi. Ja ylipäätään nyt kun tätä vertaa tämän päivän tilanteeseen, niin kyllä tulee niin kuin mieleen se ajatus, että on oltu aikaa edellä, on oltu avarakatseisia ja niin kuin osattu kauas nähdä myöskin asioita. Ja esitetty oikein toimivia hyviä ratkaisuja demokratian laajentamiseen ja millä saadaan Suomi sosialismin tielle. SKP jatkaa edelleen toimintaansa myöskin vuonna 2020 totta kai. Meillä on edelleen se historiallinen tehtävä toteutettavana työläisten vapauttamiseksi. Jos sä haluat tulla mukaan tähän porukkaan, niin liity ihmeessä. skp.fi on meidän nettisivu, josta voi meidän jäseneksi liittyä muun muassa ja lukea sitten tietoa meidän toiminnasta. Ja sieltä löytyy meidän tapahtumalistaa ja kaiken moista muutakin informaatiota. SKP, työläisten puolella.